Maarjan, terve! Turkuun. Tervetuloa seuraamaan kiertävää esitystämme Huti-klubiin. Saanen esitellä täällä kanssataiteilijani. Meillä on täällä leikari Lorenzo. Hyvää päivää. Aplodit. Täällä meillä on leikari Jakob. Ja minä olen leikari Juhan. Tämä esityksemme tarvitsee teitä kaikkia läsnäolijoita, joten lämmitellään aluksi hieman meidän tunnerekisteriämme. Otetaan aluksi harjoitus siitä, että tykkää tosi paljon ja haluaa osoittaa suosiota. Ja tämä tapahtuu, kun nostan käteeni ylös. Harjoitellaan. Hienoa! Siellä muutama jopa viittasi takaisin. Erinomaista. Otetaanpa hieman kuuluvammat, kenties äänen käyttöä sisältävät suosion osoitukset. Erittäin hieno. No sitten tämä päinvastainen. Täällä me puuhailemme kaiken näköistä, emme ole suunnitelleet yhtään, mitä täällä tulee tapahtumaan. Ja ei oikein niin sanotusti lähde. Ei lähde lainkaan. Ja on semmoinen vaivautunut hiljaisuus. Vaivautunut hiljaisuus otetaan, kun osoitan tänne seinän suuntaan, on vaivautunut hiljaisuus. Harjoitellaan. Erittäin hyvä. Kenties joku voi hieman yskästä vaivautuneesta vielä. Kokeillaan, löytyisikö sellainen. Erittäin hyvä. No sitten, ette tykkää yhtään. Tekee mieli täysin tyrmätä kaikki se, mitä täällä tapahtuu. Minä osoitan kädelläni alaspäin. Ja saa käyttää ääntä ja osoittaa meille, että nyt oli kyllä tosi huono juttu. Harjoitellaan tämmöinenkin. Aika lempeä oli. Tylyyttä kaivataan. Kokeillaan tylympi versio. Aika hyvä. No sitten vielä. Lavalla tapahtui jotain aivan ihanaa. Jotain kertoikin se ihanaa. Kenties rakkauskohtaus. Tekee mieli huokaista silleen rakastuneen ihastuneesti. Kaikki tiedämme, miltä se kuulostaa. Minä näytän kädelläni tänne, portin suuntaan ja ihastunut huokaus. Ai. Aika kiva. Siinä on jotain nautintoa mukana. Mainiota! No sitten, tänähän ei tapahdu mitään, jollei teistä lähde ääntä ja erilaisia lähtökohtia meille. Mutta vedotellaan vielä näitä tunteita käden osoittamassa suunnassa. Tiedätte, miten reagoidaan. Pääsemme käyntiin. Ensimmäinen virallinen ohjelmanumeromme on laadukkaan tanssin turnajaiset. Koska meillä ei ole hevosia eikä peitsiä täällä mukana meidän kiertueillamme, teemme tanssin keinoin teille turnajaiset. Siihen tarvitsemme laatuja, laadukkaan tanssin turnajaiset. Ensin otetaan leikari Jakobille jonkin laatu. Millainen jokin asia on? Nyt voitte huudella erilaisia laatuja kuuluvaan ääneen, että ne kuuluvat tänne. Ja valitaan sieltä yksi Jaakobille, jota laatua hän edustaa. Antaa tulla. Iloinen. Kylmä. Kylmä. Hauska. Vieläkö tuli jokin? Iloinen. Hauska. Kylmä. Tuliko sieltä joku? Tulinen. Kyllä minä otan Jakobin luonteeseen tänään aurinkonpaisteen kunniaksi tulinen. Tehdään näin. No sitten kilpaileva laatu. Leikari Juhanille, mikä sopisi hyvin vastinpariksi tuliselle? Kilpaileva laatu, mikä se voisi olla? Hidas. Tuleeko muita? Märkä. Märkä, erittäin hyvä vaihtoehto. Tuleeko vielä minkälainen laatu? Kuiva. Luotan tähän herraan eturivissä. Otetaan Juhanille märkä. Märkä. Tulinen.
ja märkä. Hyvä markkinamäki meillä on. Laadukkaan tanssin turniaisen. Tulinen vastaan, märkä. Leikari Lorenzo loihtii tähän sopivaa maisemaa. Kilpaileva vaihtoehto laadukkaasta tanssista tarjoaa meille leikari Juhan ja märkä. Ole hyvä, Juhan. Kaikkien aikojen esitys. Eli markkinoilla olette nähneet monenmoista, mutta nyt saatte toivoa juuri sellaisen esityksen kuin vain unelmissanne pystytte kuvittelemaan. Ohjelmanumerona meillä onkin asia, jota kutsutaan meidän kesken jähmyksi. Ja tämä sanahan juontaa juurensa siitä, että se kuvaa jähmettymistä. Ja täällä alhaalla. Kaikki nuo! Poikani, jonain päivänä tämä kaikki on sinun! Kiitos! Sitten seuraakin viimeinen ohjelmanumeromme tänään täällä. Se tottelee nimeä rituaali. Mikä ajan henkeen sopiva rituaali voisi olla kyseessä? Mielellään sellainen, mitä ei vielä ole olemassakaan. Minkälainen rituaali voisi olla lopetus tänään kiertävälle esityksellemme? Ja kuten Juhan sanoi, se voi olla jotain, mitä ei ole vielä koskaan tehty tai ole olemassa. Otamme ehdotuksia vastaan. Mielellään. Koronan torjuntarituaali. Se on aika hyvä. Tämä kuulostaa ihan hyvältä. Lähdetäänkö sillä? Tiedän näin. Koronan torjuntarituaali. Kyllä. Erittäin hyvä huomio. Kysytään vielä, että missä tämä tapahtuu? Missä voisi tapahtua tämä koronan torjuntarituaali? Saamme kenties muusikolle jotain luovuuden lähteestä ammennettua. Aurajoen rannalla. Thank you.
Kenkäjokilaiva. Jo, Kenkäjokilaiva. Tähän! Kenkäjokilaiva. Poista pärsky. Poista pärsky. Poista pärsky. Kiitos. Kiitos. Siinä oli tämänkertainen ohjelmistomme. Toivottavasti näemme taas jossain merkeissä. Mukavaa markkinoiden jatkoa.